Paloja Parikkalan lähihistoriasta videosarja jatkuu pitkän tauon jälkeen. Tänään ollaan, vähän kun uintikausi on kyllä jo ohi, mutta ollaan kuitenkin tultu tänne Parikkalan helmeen, eli Likolammen, eli Liksan uimalaan. Ja nyt ollaan just siinä legendaarisella paikalla, missä oli se 10 metrin hyppytorni, joka siis rakennettiin silloin, kun tämä uimala tänne rakennettiin. Niin, siinä oli siis hyppytasoja 10, 7,5 ja 5, mutta siinä 10 hypättiin vaan yli 10 vuoden ajan, koska 70-luvulla se 10 jo purettiin ja jäi vaan 7,5 ja 5. Okei, tämä Likolammen uimala oli semmoinen Parikkalan silloisen urheilulautakunnan ajama hanke. Eli Parikkalaa haluttiin uimala ja uintiharrastusta kehittää. Ja vaihtoehtoina oli Harjulinnanranta ja tänne tämä sitten tuli tänne Liksalle. Vähän oli epäileviä ihmisiäkin silloin, kun tätä ruvettiin puuhaamaan. Ihmiset pelkäs, että tästä tulee semmoinen huligaanien ja lättähattujen kokoontumispaikka ja jopa tirkistelypaikka. Mutta näin vaan urheilulautakunta piti päänsä ja tähän siis rakennettiin se hyppytorni ja 5 10 metrin uimarataa käännyspaikkoineen, aidattu lastenallas ja oli myöskin 2 ponnahduslautaa, toinen oli metristä ja toinen 3 metristä. Ja mikä hienointa, en ole koskaan nähnyt kuvaakaan siitä, mutta täällä kuulemma oli 20 metrin pituinen liukurata tuolta Kirjolan rinteeltä alas tänne veteen ja siinä mentiin puisella kelkalla. Likolammen uimalasta tuli heti todella suosittu paikka ja uintiharrastus virisi. Parikkalassa oli silloin jopa PM-tason uimareita. Ja mikä tärkeintä, täällä pidettiin uimakouluja. Ja lapsia oli uimakouluissa 100 kesässä. Ja niiden uimakoulujen päätteeksi oli aina hienot promootiotilaisuudet, missä nämä uimamaisterit ja uimakandit saivat todistuksensa. Tässä on 2-3 kuvaakin Parikkalan Sanomista. Nämä oli aina tietenkin uutisina myös lehdissä, että ketkä on tänä kesänä suorittaneet uimakandin tai uimamaisterin tutkinnon. Ja näitä uimakouluja järjesti muuten Parikkala-urheilijat yhdessä MLL:n kanssa. Likolammen uimala on tässä siis ollut vuodesta 1960. Ja ihan voisi noin kuriositeettina kertoa, että tämän Liksan rantamilla noin 200-300 metriä tuohon suuntaan, pohjoiseen suuntaan, oli myös hyppyrimäki. Periaatteessa 2 eri hyppyrimäkeä, jotka rakennettiin joskus 50-luvulla, purettiin 70-luvulla. Ja mäkihyppyharrastuskin oli kovaa siihen aikaan Parikkalassa. Ja Likolampia, jos nimi hämää joitakin muita kuin parikkaalaisia. Likolampiahan on Suomessa kymmeniä ja kymmeniä. Nimi tulee mitä todennäköisimmin siitä, että ennen vanhaan kun pellavaa käsiteltiin, niin nämä pellavan varret liotettiin ensiksi näissä lammissa. Liotettiin Likolampi. Eli siitä luultavasti tulee näiden lukuisten Likolampien nimet. Ja tämä Likolampihan on tietenkin kuuluisa siitä, että täällä on todella kirkas, puhdas vesi ja tosi suosittu uimapaikka. Ja nykyisin päästään hyppäämään 5 metristä. Ja ennen kuin päätän tämän videon, niin haluan kiittää kaikkia minun opastuksille nyt kuluneen kesän aikana osallistuneita. Teitä oli joku 400-500. Lämmin kiitos. Ja muistutan, että voin tehdä näitä opastuksia myös talvella. Mutta varmasti enemmän sitten taas ensi kesänä. Ottakaa vaan yhteyttä, jos on hyviä ideoita. Ja nyt hei, tämä minun kuvaaja näyttää, miten tuosta Likolammen 5 metrin tornista voi tänä päivänä hypätä. Eli kuvaajahan on Kaapo Kosonen.